Oho. Siinä vaan puskimasella. Ai. Mut ne tulee tuolta. Ei kun me oltiin vastakkain menossa. Periaatteessa kai meidän pitäis tänne. Onko ihan kaukana mulle? Ai nyt vittu hei. Ne tulee tosta läpi ja meidän selkään. Eli jonkun kannattais tonne. Vai Bill? Jos on ajanliikeitä. Ei me hitä enää tonne. Kun sä menet, niin antaa niiden tulla täältä. Joku jää tuolla meidän tasapuolella. Salamina! Osuma!